Se on ehkä semmonen nuoruudessa ollut aika ylivilkas ja vähän huono ollut lukeen kouluissa. On huomannut pienestä pitäen, että on niinku käsillä kova tekee ja sitä on tullut kokeiltua niinku kaikki puualasta, metallista. Sitä on myös valannut metallia, niin sitä jotenkin 16-vuotiaana, kun olin jo yläasteella, niin pääsin tuonne Valimoon hommiin, niin huomasin, että ehkä se metalli on mun juttu. Se oli aika normaalilainen, että käytiin halli ympäri ja katsottiin mitä täällä tehdään ja sinne annettiin kappaleet käsiin, että näytä mitä osaat ja mulla ei mennyt onneksi siinä kuin päivä, niin sanottiin, että voit olla valmis hommiin, että käsistä kätevä ja hommat toimii. Työpäivä herään 5-6 töihin. Jos on homma tiedossa, tuun työmaalle, aloitan hommat ja teen sitä työtä niin kauan kunnes on valmis ja haen uuden homman. Tai jos ei ole aamulla hommaa, niin sitten käyn työjohtajalta kysyyn, että mitäs tänään ja sen mukaan mennään ja päivä loppuu 8 tunnin päästä 2:30. Aika paljon yksin, että meille tulee näitä isompia hommia, niin kuin painoluokkaa vaikka 5000, 10 000 kiloa. Jos on pitkiä hommia, niin niitä on yleensä hyvä tehdä kaksin, ei tarvitse juosta päästä päähän tekemään koko ajan 2 eri koneella. Semmoisen, mutta pääsääntöisesti yksin. Se, että saat yksin tehdä ja sitten se, kun täällä panostetaan siihen laatuun, niin saa käyttää hitusen niin aikaa siihen, että työstä tulee hyvän näköinen ja se on semmoinen asia, mikä motivoi mua ollut Särkisellä aina, että mä oon monta työpaikkaa kiertänyt, missä ei ole niin väliä muuta kuin että tehdään nopeasti ja kun saadaan vaan homma valmiiksi, mutta ulkona ei ole mitään väliä, mutta täällä on niin kuin, saa kehuja työstä ja näkee, että kun työ on tehty hyvin, niin sit on niin kuin, tyytyväisiä sekä itse että muut. No ehkä se, kun saa kappaleen valmiiksi, jos on vaikka iso työ, niin se, kun sä silmällä tarkastelet se ja katsot on suora, niin se suoraksi saaminen, että jos on vaikka paksua materiaalia, niin se, että sä alat antaa sille noita kuumia tiettyihin pisteisiin, että se työ saadaan vielä suoraksi. Kyllä se työturvallisuus on muuttunut aivan niinku 0–100, että muistan kun olin 16-vuotias, niin kun aloin näihin hommiin, niin ei silloin niin paljon mietitty, että jos tulee painavia kappaleita pään päällä, että mennään paljon kauemmasta, siirryttiin pikkasen, mutta nykyään pitää antaa jo työtila. Jos joku esimerkiksi nosturilla tulee, niin pitää huudeta jo hyvissä ajoin, että väistää ja kaikki suojalasit ja suojavarusteet pitää olla kunnossa. Että se on niinku huomannut, että se on muuttunut täysin. Kehittää itteensä ja ei sitä niinku kehitystä, jos on mahdollista päästä ylöspäin, niin mikäs siinä, mutta itsensä kehittäminen, tulla paremmaksi työntekijäksi. Se, että vaikka aluksi työ tuntuu tylsältä, niin se, että itse motivoi ja panostaa siihen, niin pääsee aika paljon pisemmälle ja pääsee itse vaikuttamaan siihen työhön, että itse on lähtenyt roskisten viemisestä ja mä mietin silloin, että tätäkö tää mun loppuelämä on. Niin kyllä se sitten on muuttunut hyvin paljon, että kun on itse motivoitunut ja tänne päässyt, niin kun teit ensimmäisen hyvää jälkeen työtä, niin tultiin ihan pomotasolla sanoa, että kenen tää työ on ja sanottiin, että mun hommaa, niin sain kehut ja kiitokset. Ja kyllä siinä pääsee niinku, se on vaan itsestä kiinni.